No hei, parallaan vaan sitten Riisohamn ja Sjöhus ja kiitos kaikesta. Olipa hieno kalastusreitti, reissu ja oikein hyvää kalaakin saatiin ja näin poispäin. Että kyllä viimeisen päälle systeemit ja jos haluatte vuokrailla kalastusmahdollisuuksia, jos kiinnostaa tänne päin tulla, niin sitten ei muuta kuin Nordic Fishing. Nordicfishing.fi sivustolle. Metrin jälkeen käänny oikealle. Sieltä pystyy varailemaan juttuja. Sitten jos olet täällä vaan ajelemassa, niin tuo matkaparkkihan toimii sillä lailla, että siinä vaan ajetaan parkkiin, jos tilaa on, ja siinä on sitten QR-koodilla, millä sitten maksut ja muut hoituu. Et tosi makea mesta oli, että ja kelithän on ainakin meitä suosinut. Ihan huikeet kelit ollut ja nyt jatketaan matkaa sitten Andenesin suuntaan. Pitää käydä Andenesissa. 300 metrin jälkeen käänny oikealle. Niin, että Andenesissa pitäisi käydä kaupassa. Tänään on ruokavaliona turskaa. Se on se meikäläisen vetämä turska. Se syödään tänään ja sitten me mennään, mikä möt se oli, mitä me mennään. Käännyt seuraavasta oikealle. Huiputtamaan, mutta jonkunlainen. Se olisi ainakin tarkoitus. Mennään nyt yksi kukkula patikoimaan sitten. Katsotaan. Hienon näköisellä paikalla. Me tultiin tähän Andenesiin, nyt tää Andenes Camping, niin aika makennäköisellä paikalla. Tääkin tämmöstä niinku... Siis mulla tulee tästä mieleen Etelä-Ruotsi, Skåne ja niinkin, tai sitten vähän niinku Skotlanninkin, niin nää golfkentät tämmöisellä niinku dyynin päällä. Aika makennäköisellä mestalla oli. Jaas. Maksi, se on tuolla. Siellä on sitten meidän kauppa. Tällaisen teollisuusalueen kulmilla. Tässä on kauppa. Rema on oikealla. Saavut kohteeseen. Ekstra vasemman. Europrix. No juu, nyt tuli kaupassa käytyä ja lähdetään ajaa tätä Andojan saaren niin kuin länsireunaa pitkin alaspäin, eli luoteisesta lähdetään ajaa ja
Aika jylhän näköistä saarta on heti tässä. Saarta? Ei saarta, kuin vuorta. Ja täällä on kyllä jännä joo, kun täällä ei ole yhtään pientareita, niin nuo polkupyöräilijätkin joutuu ajelemaan sitten tuossa kaistalla, ajokaistalla aika vahvasti. Mutta hyvän näköistä vuorta tässä heti vieressä. Muistaakseni tässäkin oli heti joku, että pystyi kävelemään tonnekin ylös. Mutta me ei nyt mennä sinne. Mennään vähän eteenpäin. Siellä on porukka puskaparkeissa. Tuo on hyvän näköistä tässä. Sininen on vesi. Nätin näköistä, eihän tästä taas niin kuin voi muuta todeta. Tässä oli nyt sitten seuraava 1,5 kilometriä oli vaaraa. Tää oli varoitus, että kiviä voi pudota, mutta jos sieltä nyt putoo kiviä, niin mitä sille tekee sitten? Sitten ne vaan putoo. Siinä on sitten ihan valkoista biitsiä. Eli täällä on ihan valkoista hiekkaa, tää rantahiekka. Hyvän näköistä. Tuohon saisi hyvin linkskentän, golfkentän veivattua. On sen näköistä dyyniä tossa. Että... Joo. Ja itse asiassa ulkona on 24 astetta lämmintä, että pitäisikö sittenkin ton patikoinnin sijaan mennä vaan biitsille. En mä ihan turhaa puhunut golfkentästä. Kyllähän ne on rakentanut tähän golfkentän ja miksei ois. Tässähän on sitten vähän tommonen links-tyyppinen golfkenttä rakennettu. Ai että. Se alkaa olla siinä rajoilla, että meikäläinenkin saisi jo alkaa pelaa golfia. No ei oo nyt mailat mukana, mutta kyllähän sen tämmöseen niinku... Tää on Blakein golfkenttä. Tullaan Blakein kylään. No joo, tässä onkin parkkipaikka, eli Moottindin kukkulalle lähdetään sitten tarpoa ja tänne pitäisi saada, tai siis onhan tässä tilaa. Vedetään auto tuohon parkkiin ja ei muuta kuin patikoimaan. Tää on ihan ilmainen parkkipaikka, kohtuu iso. Tänne sitten aika hyvin mahtuu ja tästä lähdetään patikoimaan, joo. Tultiin tosiaan tähän Mootidin parkkikselle. Se on, tää, ei se varmaan tää lähikukkula tässä, mutta 4 kilometriä pitäisi olla taaperrettavaa eteenpäin ja sitten 4 kilometriä on paluukin. Tumppi, mitkäs fiilikset sulla on Hesteni jäi sulla, selkä oli niin huonossa kunnossa, että ei ollut järkeä lähteä. Ja mikä on tämänhetkinen selän kunto ensinnäkin ja sitten minkälaista odotuksella sä lähdet nyt tällä kertaa nyt reissun päälle? Joo, siis selkähän nyt ei ole mitenkään ekstra hyvä, että kipulääkettä tässä joutunut syömään, mutta se nyt on mitä on. Mutta tämän pitäisi niinku teoriassa olla vähän helpompi kuin... Ehkä tämä Hesteni. Tässä on jonkunnäköinen jyrkkä kilometrin pätkä, mutta sitten on vähän ilmeisesti semmoista ylänköä tai semmoista tasaisempaa. Mutta sehän jää nähtäväksi. Joo. Mites Nanne on ainakin intoa puhkuu? Meillä on pari päivää ollut tässä patikoineista väliin. Me ollaan kalastettu ja näin, mutta
Hestenihan oli ihan jeppis. Kyllä, Hesten oli jeppis ja miksei tääkin? Tää on ehkä nyt erilainen, mutta käydään katsomassa ainakin kuvien perusteella, niin olisi odotettavissa hienoa maisemaa sillä toisella puolella. Niinpä. No entäs Sanna? Aina sama tuska, mutta mennään. Intoa puhkua. Ei mitään, lähdetään. Siis ei, ainakin meillä on hieno ilma, 24 astetta lämmintä, tämmönen, onneksi pieni pilvi harsoa, että ei ihan pusketta aurinko täysin läpi, mutta aivan superkelihän meillä. Joo, ei tässä nyt niinku ihan kauhean tuskassa olla, mutta siis kyllä mä tiedän, että tulee taas. No mut hei, loikka auttaa aina. Mm. Loikalla lähtee, niin se jees. Joo, no varmaan kuvataan tuossa matkan varrella. Onnistuneita naamoja. Konjakit oli mukana, jos sattuis osumaan kohilleen. Eli, mutta sinne lähdetään. Mennään sinne. Eli tästä nurkalta lähdetään. Autoparkkis on tässä. Tuolta nurkalta lähdetään. Ja tuolta parkkiksen nurkalta lähdetään. Eli kierretään auto tästä vielä ja sitten mennään. Tonne se menee. Tuollahan porukka kiipee. Siitä se lähtee. No joo, tää alku on ihan tämmöstä semijyrkkää, kohtuu kivikkoista, mutta tämmöstä metsämaastoa. No nyt tästä tuli just tämmönen vähän loivempi kohta, mutta tuossa lähtee sitten taas ylös ja tässä on nyt tämmönen normi metsäpolun tää maasto, mutta paikotellen on sitten enemmänkin kivikkoa, mutta aika kapea polku, että tässä on sitten väistellä, kun tulee vastaan tulijoita. Mutta ei ainakaan toistaiseksi voi eksyä polulta. Aika selkeä reitti, minne mennään. Tekäs tuolla ylempänä sitten vähän kuviot muut. Katsotaas, näkyykö tästä yhtään jyrkkyyttä. Kameralla tehty kaikki näyttää niin paljon matalammalta kuin mitä todellisuudessa on. Joo, jatketaan matkaa. Kohta me ollaankin tämän puurajan yläpuolella, että silleesti. No, sen verran tultu, että syke 150. Että se ehkä kertoo jo jonkun verran tuosta jyrkkyydestä tai sitten vauhdista ja jyrkkyydestä, mitä on ollut tässä. No. Pieni hengähdystauko tähän väliin. Joo. Tän näköistä maisemaa nyt tällä kertaa tarjolla. Ja kun me päästään tänne kukkula ylemmäksi, niin sieltä aukeaa sitten noin merimaisemat. Tää on tämmönen vuorten välissä oleva, no, kanjoni ja kanjoni, mutta kuitenkin tämmönen alue. Joo. Äkkipä noi sykkeet tulee mukavasti alas ja päästään kohta jatkaa varmaankin matkaa. Tästä nyt kun katsoo tätä profiiliin, niin täältä tää semijyrkkä. Ja tuolla kun jengi menee, mä en tiedä onko se toi just minne me kiivetään, mutta tuolla se vasta sitten niin kuin jyrkäksi muuttuu. Eli tää menee niin kuin tämmöisestä alkulämmittelystä. No, näin se vaan on.
tässähän kävi nyt sitten sillä tavalla, että mä lähdin puskemaan tätä vasempaa rinnettä, mikä on kyllä ihan jyrkkä. Ja tuolla oikealla olisi mennyt sitten tommonen loivempi polku, mihin nämä muu meidän retkikunta lähti. Et mun reitti kulkee sitten taas tonne suoraan ylöspäin. Et pakko myöntää, että tää on kohtuu jyrkkäkin. Mutta mä nyt valitsin tän reitin, niin mä menen tästä, mä en jaksa enää lähteä kiertämään tonne. Että kyllä me tuolla ylhäällä tai vähän lähempänä sitten nähdään. Nythän tää meni niin, että muu ryhmä on siis tuolla. Ja mä oon täällä tämmösen aikamoisen kivikon toisella puolella. Mä ajattelin niin, että mä kierrän tosta ton kivikon tonne yläpuolelle. Ja tosta lähden sitten pikkuhiljaa kävelemään tonne päin. Niin jos me sit vaikka kohdattais, mulla pitäisi olla ihan hyvin aikaa ennen kuin ne tänne ylös tulee. Niin. Mutta hienon näköiset maisemat täältäkin. Aika makeet. Ja ne oli hienot tuolla noi valkoiset biitsit. Todella hienot. Ja siellä oli tosiaan se golfkenttäkin. Okei, muu porukka lähti jatkaa matkaa, niin mä lähden kanssa tosta tonne. Tää on aika syrkkä. No, sinne mennään. Pitää koettaa olla telomatta itseänsä. Tää kohta on nyt melkoista horroria. En tätä reittiä ainakaan nyt suosittele kenellekään.